No niin, nyt ollaan saunamökissä. Kukka ei saa vaan sanoa vaimolle, että mennään tänne toon. Niin töpseli laitetaan seinään. Katsotaan tiellä, kun ollaan ihan niinku sähköjärellä. Sähköjärellä niitä pitäisi lähteä. Tuo on pysähty. 4 paarin pysähty pyöriminen. Eli, mikä tässä on? Mut joka tapauksessa kun sähkösopi kunnolla, niin 4 paarin tää nostaa ihan hienosti. On. Mut sitten ei jaksa ennen. Niin onko tiellä... Nää on lämpimiä. Onko tiellä painepuolella? Moottori on kylmä. Pytyt on lämpimiä. Mutta niinku tosiaan, niin se piättyy tähän tuo ajaminen. Tuolla on tankki näyttää tuon verran ja et se ei niinku jaksa tuo enempää nostopainetta. Moottori pyörii, siis silloinhan se ei voi olla moottorissa, jos moottori pyörii noin hyvin. Mut se niinku vaan loppuu sitten tuo lupsuttaminen. Joo, ihmeellinen homma. Eli tosiaan, niin jatkotesti oli tämmönen, että kyllä tuo moottori pyörii. Siis ei se oo niinku ihan täysin paskana, mut osaatteko tuosta sanoa nyt lisätietoja, että minkä takia tuo tuolleen tekkö? Nostaa tuolleen parin paariin, mutta sitten tuntuu niinku, että ei niitä moottorissa tehoa. Et tuolle se pyörähti tuolla autotallillakin töpselissä, että se nosti tuohon helposti tuohon 2 paariin ja sitten loppu siihen. No niin, mutta ei sen kummempaa, niin palauttaa asiaan taas, kun ehittää enemmän vikoja. Morjens!